Moi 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 moi! Se on Rotta tässä ja mä haluaisin näyttää teille, mä löysin aivan uskomattoman tekoälyjutun, mikä tarkoittaa sitä siis, että sä voit tehdä elokuvia. Nyt alkaa tulla ensimmäisiä tämmöisiä oikeasti niin kuin ammattimaisia tekoälyjä, joilla sä voit luoda niin kuin, skriptin ja sit saat sen osiin niin kuin kohtauksiin. Eri kohtaukset, sä saat siinä pysyvän hahmon, sä voit muokkaa sitä ihan pienillä teksteillä. Mä pestän pyöräytän tähän näin, mitä mä tein erittäin lyhyessä ajassa. Jos mä käyttäisin enemmän aikaa, mä pystyisin tästä hieromaan ihan uskomattoman hienon. Mä pyöräytän sen tähän väliin. Weird signal detected. Log entry stardate 2245.25. Encountered an uncharted derelict spacecraft with no discernible markings. Initiating docking procedures for further investigation. Vessel's origin remains unknown. Lena out. Ja kaikki sä oot lisännyt nämä äänefektit ja kaikki tämmöset tähän näin. Ja tämän musiikin oot valinnut itse. Nämä kuvat, videot. Sä annat sille jokaiseen kohtaukseen sen tekstin. Se on luonut sulle valmiiksi tietyn määrän. Mut sen jälkeen sä voit lisätä siihen ja muokkaa sitä. This must be one of the crew members. New log entry. I'm afraid that something sinister has happened here. Lena out. What happened here? This guy seems to have frozen, but there are no visible wounds. Data seems corrupted. This looks like one of the men in the picture. Name tag says Jason. What is this enigmatic glowing sphere? It's strangely alluring. It is so beautiful. It calls me. Ja siinäpä se oli. Tämmöisen videon, nyt mä näytän teille, miten tää käytännössä toimii tää alusta. Mutta se mihin mä näen, että tätä varmaan tullaan käyttämään jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa tää tulee olemaan semmonen, jos sä esimerkiksi oot vaikka tämmönen käsikirjoittaja, joka haluat niinku tavallaan viedä tän idean jollekin TV-yhtiölle tai firmalle, joka tekee siis elokuvia. Sä haluat, että sulla on joku konsepti, niin siis tää on se ensimmäinen etappi. Haluat näyttää, että sulla on jokinlainen konsepti, niin sä teet sen tällä LTX-studiolla, ja mä näytän teille, mulla on tässä auki tämä. Niin tässä on nyt oikeasti, tää on se, siis tää tekee suoraan sulle valmiiksi tän niinku movie pitch deck, eli tää on just se, minkä sä viet sinne Hollywoodiin, että hei, mulla olisi tämmönen leffa-idea, tässä on nää kohtauksia, nää kertoo hahmot, sulla on niinku kuvat, minkä näköisiä ne hahmot on, sitten tässä on taustatorjut, 28-vuotias astronautti, pälä, backstorit sun muut. Sitten minkälainen moodi se on, kriitti 80-luvun science fiction. Nämä on itse asiassa ne promptit, mitä mä käytin, kun mä loin tätä tarinaa. Siis tää tarina on suoraan luotu tekoälyllä. Mä en käyttänyt mitään ajatuksesta. Jos mä olisin itse luonut tämän tarinan, niin mähän olisin voinut aika paljon vielä enemmän editoida. Mut sä voit perustaa sen sun tarinan kyllä sille tekoälyllä ja sit lähtee muokkaa sitä niinku, tavallaan kohtaus kerrallaan. Mä nyt vilotan nopein, miltä tää näyttää. Niin tää on ihan valmis. Color paletti löytyy, että millainen se tulee olemaan, että mitkä ne värit on siinä leffassa. Niinku, minkälaisia kohtauksia. Sitten on storyboard, tässä näkyy just Prologue on tää, kun tää meidän Leena löytää tän haaksirikkoituneen laivan, mikä se avaruusaluksen. Ja hän haluaa niinku mennä tutkimaan, että mikä tää on, kun tää on niinku epämääräinen. Ja sit meillä on chapteri on se, että me paarataan sinne laivaan ja lähdetään tutkimaan, mikä täällä mättää.
Ja sitten kolmasessa me huomataan, että löydetään näitä kuolleita jäsenet. Niin. Ja sitten viimeinen meidän viimeinen kohtaus on ehkä liian lyhyt. Tähän pitäisi saada vähän lisää sisältöä tähän, kun se löytää tämän mystisen artefaktin. Ja sitten toi, että it's call me, se täytyy muuttaa, se ei oikein nyt natsaa. Ja muutenkin tässä on pari kohtausta, mitkä mä otan pois. Mä näytän teille, miten me saadaan ne pois, että me voidaan editoida niitä. Ja muuttaa niitä paikkaa. Sitten tässä on yksityiskohtaisemmin vielä. Tässä on niinku ihan täys PowerPointti sulle, minkä sä voit viedä näille elokuvatekijöille, Maikkarille, Ylelle, ihan minne vaan. Tässä näkyy tää, että mulla on 4000, no toi nyt on vähän niinku paljon mulle jäljellä. Tämähän maksaa, voin katsoa tää pricingin teille nyt, niin $35 kuussa, ja tällä määrällä tekee varmaan semmosen, mulla on tää 8000, niin tuolla tekee just ehkä, no mulla on mennyt puolet, mutta tosin mä oon aika paljon editoinut tässä. Mutta tässä tää on tää meidän storyboardi, oikeastaan tehdään niin, että mä näytän teille ihan alusta. Mä näytän teille, miten tää alkaa oikeesti tää homma. Ja, eli otetaan tähän ny-projekti, ja sitten tähän me kirjoitetaan, joko me halutaan oma skripti, otetaan tosta noin, ja sitten me halutaan tätä tekoa, kirjoitetaan tähän näin, me halutaan vaikka YouTube Villain Story. Eli tehdään YouTubesta paholainen, vaikka Villain Superhero Story. Ja mitä me laitetaan tähän näin? Where YouTube is brainwashing everybody to become slaves of humanity. Slaves of robots. Niin, klikataan. Okei, tähän voi ottaa myös lisää, että minkälainen me halutaan se atmosfeeri. Halutaanko me 80-luvun skifi, vai halutaanko me joku semmonen draama, vai halutaanko me semmonen Sin City-tyyppinen. Täällä on vaihtoehto, short-filmi, commercial, sit se touni, onko se niinku dramaattinen vai onko se huumori. Ja sit voice-over, halutaanko, että meillä on semmonen, joka vaan puhuu sen tarinan, vai halutaanko me ne näyttelijät, jotka puhuu. Me tulee storyline, tulee sit, mä klikkaamaan säästä vielä pojoja. Niin storyline on seuraava, mikä tulee se tekee tästä, näistä meidän prompteista nyt sen storylinen siihen. Sitten sen jälkeen meillä tulee niinku settings, mikä, että missä paikassa tapahtuu. Ja saadaan päättää, että monta henkilöä siinä, monta näyttelijää siinä on. Ja sitten mennään breakdowniin, ja sitten me päästään edittaa sitä. Sitten me päädytään niinku tänne. Tässä on mun Prologue. Prologuessa oli ihan ok. Tässä jostain syystä tää Leena puhuu tosi hiljaa. Mä en oikein tiedä, mistä se johtuu. Me voidaan myös vaihtaa täältä niinku eri ääniä. Noora Confidentti. Generator seems to be still working. Mutta Leenan ääni on kyllä tämä. Vedetään Leenan Generator ääni. seems to be still working. Sitten meillä oli jotain kohtauksia, että me haluttiin päästä eroon, mitkä oli jotenkin tosi outoja. Me kävellään koko ajan tässä leffassa. Meillä oli täällä Frozen Gryvissä, meillä oli niinku... ehkä me halutaan tästä päästä eroon. Mun mielestä tää oli huono kohtaus. Meillä tulee liian monta puhetta tähän väliin, mä luulen. Joten me siirretään... Mä haluun siirtää ehkä siirretään toi tonne. Ja kun tää on niin kuin ehkä... Tää on ehkä niin kuin... Me tehdään sitä näin. Me tulee toi hahmo ja sit meillä tulee toi datakorppi. Pitäisikö meidän vielä... Me ollaan kyllä aika samassa kohtaa, mutta ehkä me halutaan siihen väliin semmonen, missä ei puhuta mitään. Et siihen tulee vähän taukoa meille. Okei. Sitten on toi sonari. Ja tänne me tarvittais kyllä lisää. Täältä me voidaan lisätä adshot. Okei, me halutaan tähän näin. Mitä me halutaan? Me halutaan tähän näin. Lena Carter. Walks towards the glowing ball. That is located in a... Mikä toi on? Cargo hold. Location of spaceship. Katsotaan mitä se keksii meille tähän. Nyt se tekee. Täällä voi olla myös sit sound effect. Me otetaan tähän näin. Mikä me halutaan? Se pitäisi jotain ääntä. Glow. Me otetaan millaisia ääniefektejä me saadaan tähän. Otan toi. Red ball. Lena looking. Ball. Lena. Lena is on the side of the glowing
Orange Ball. Katsotaan mitä se laittaa. Kun mä halusin, että se kattoo siitä se Leena. Niinku että se Balls on tässä edessä ja Leena on siinä takana. Semmosen shotin mä haluun. Close up. Nyt se ei oikein niinku mätsää. Otetaan close upi. Se pystytään niinku koko ajan niinku edittaa ja hakee sitä. Sitten meillä on motion editor, millä pystytään niinku sitä liikettä muuttaa. Voidaan tehdä sitä videofailiin. Ehkä mä otan yellow. Eiku se on orange. Tähän me vaihdetaan It's so beautiful. Mä haluan vaan, että se on se. Me halutaan vaan, että siinä on se. It is so beautiful. Tässä se on nyt aika lähellä. Exo on. Elikkä tää me siirretään. Otat nyt näin. Ei oo ihan sama kohtaus. Tässä on pikkasen eri tässä, mistä kädellä otetaan kiinni siitä. Se pitää. Okei, mä näytän teille motion. Tätä voidaan siis vaikuttaa siihen liikkeeseen. Meillä on kamerakontrollit, millä voidaan siis tosissaan, että miten tää kamera liikkuu. Ja me muutetaan tätä kameraliikettä ihan vain, että mä haluan näyttää teille. Me halutaan niinku ehkä näin, että se sit zoomaantuu, eiks niin? Me halutaan, että se zoomaantuu ja kääntyy näin sen Ballsin taakse se. Otetaan play preview, noniin, apply. Apply. Ja sitten me tehdään generate video, eiks niin? Joo. Nyt me generoidaan se video meille tähän. Sitten mä näytän teille, miltä se näyttää tää niin päivitetty versio tästä leffasta. Täällä meillä on kaikki nämä kohdat on täällä. Meillä on vieläkin vähän lyhyt toi meidän lopetus. Se loppuu aika nopein. Mä tykkään tosta alusta, alku on ihan jees. Mutta tää on niinku alkaa ole jo semmonen, tää on tosi vielä beta, mutta alkaa ole semmonen työkalu, millä sä voit oikeesti suunnitella itsellesi elokuvan. Tai tämmösen lyhyt elokuva ainakin. Tai ainakin jos et muuta, niin tää on erittäin hyvä työkalu. Mä näkisin, että tää on erittäin hyvä työkalu semmoseen, että sä oot käsikirjoittaja ja sä haluat tuoda tän leffan oikeesti. Niin mä haluan tehdä tää leffa, että tää leffa olisi ihan tajuton. Niin sä voit tästä tosi nopea tehdä tämmösen suht yksinkertaisen tämmösen niin kuin koosteen, minkälainen se oli se sun leffa tai sarja tai TV-sarja, mikä nyt liian onkaan. Ja sit sä saat vielä kaikki, se on PowerPoint, minkä sä voit viedä siis ihan tommosena, ja sit sulla on myös tää video, minkä sä voit näyttää, että hei, tässä olisi niinku tää perusidea tähän leffaan. Paljon helpompi se on niinku myydä eteenpäin, että hei, tää kannattaa tehdä, että tää on jengi haluu nähdä. Lataa, me tehdään sit saman tien HD sitten. Vähän laatu mun mielestä jotenkin ei oo ihan paras laatu, varsinkin tossa kun on lipsynkkiä. Upscalataan. Mä en tiedä miksi se muuttui toi naama muuttui jotenkin huonommaksi. Mutta upscalataan sitä. Sitten me mennään tänne storyboardiin. Sitten me voidaan mun mielestä... Se on tossa. Noin. Sitten mun mielestä voidaan katsoa vaikka preview. Heti kun toi on valmis toi ympyrä, niin lähdetään kokeilemaan, että miltä tää näyttää. Mutta siis täällä on myös... Mä voin nyt silmällä näyttää, täällä on tää casti, meillä on vaan oikeastaan Leena tässä. Tänne voidaan lisätä lisää hahmoja, jos me halutaan. Ja niille omat äänet. Meillä on soundtrackit täällä. No meillä on tämmönen... Meillä on tää, mikä te kuulittekin jo. Tänne voi lisätä oman, tai sitten voidaan antaa lisää prompteja, se luo meille erilaisen. Sitten meillä on voiceover. Meillä ei voiceoveri tässä, koska meillä on tää puhe. Sitten meillä on tää style. Meillä on nyt vaihtu sinemaattinen. Me voidaan täältä antaa niinku mallikuva, minkä tyylinen me halutaan. Jos me halutaan vaikka Sin Cityn, no Film Noir on aika lähellä sitä Sin Cityn tyyliä. Mut mä oon valinnut täältä inspiraation tänne 80-luvun science fiction. Ja sit mystery ja area. Ja nyt me katsotaan, nyt se on valmis. Laitetaan preview, menee hetki. Mä hyppään meille tohon, niin päästään playaan suoraan. No niin, meidän leffa on valmis. Lähdetään kattoo, mitä se näyttää. Weird signal detected. Tähän me nähtiin tää alku. Oikeastaan meidän alusta muutettu mitään. Log entry stardate 2245.25. Miten me voidaan kelaa tänne näin. Otetaan tää prologue pois alta ja kelataan tohon eteenpäin.
This must be one of the crew members. New log entry. I'm afraid that something sinister has happened here. Lena out. Huomattu, me ollaan vaihtoa näitä paikkoja. Nyt ei ole kuin 2 vuotta. What happened here? This guy seems to have frozen, but there are no visible wounds. Data seems corrupted. This looks like one of the men in the picture. Name tag says Jason. What is this enigmatic glowing sphere? It's strangely alluring. It is so beautiful. Siinäpä se on! Paljon parempi tää meidän uusi versio tästä. Aivan heittämällä paljon parempi. Aivan heittämällä paljon parempi. Me saadaan täältä, meillä on myös seria, me saadaan täältä niin kuin, koko projekti saadaan niin kuin DaVinciin, tai Adobe Premiereen, tai me saadaan ne kaikki filut, asetit, kaikki täältä näin niin kuin ladattua suoraan. Tai sitten voidaan ottaa tää niin kuin videolataa täältä näin. Mä otan nyt sen videon downloadiin. Se on siinä. Ei mitään, mä halusin vaan näyttää, että koska mun mielestä tää on tosi mielenkiintoinen. Menkää createa, siellä nyt ainakin ilmaiseksi pääsee testailemaan ainakin vähän, ainakin yhden leffan tekemään, niin menkää tekee, tää on oikeesti tosi hauskaa, koska tää on tosi helppo, tosi semmoinen niin kuin, helposti lähestyttävä, koska sulla on jokainen kohtaus erikseen, ja saat sen saman tyypin näyttelijän siihen tuolla, kun sulla on toi Lena, meillä on tää Lena Carter mulla tässä, niin miukumaukun Lena Carteri siihen, voidaan johtaa sen jokaiseen kohtaukseen ja luoda noita kuvia. Ja voidaan vaikuttaa siihen, miten se toimii miten tää meidän tarina etenee. Ei mulla muuta. Toivottavasti jos tää kiinnosti. Tää ei tule olemaan mikään tekoälykanava, mutta mä halusin nyt näyttää tää, koska mun mielestä tää oli niin siistin olonen. Me ollaan menossa kovaa kyytiä eteenpäin. On siinä, se on sörönö.